Heipä, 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 hei ja hyvää iltaa. Korvaukseksi siitä, että edellinen livestriimi meni ihan miten meni, eikä siitä oikein ollut mitään iloa kenellekään, niin mulla ei ole aikaa nyt lentää, mutta mä näytän pikaisen videon siitä, ja tämä, mikä on päässäni, saattaa antaakin vihjeen, mikä me olemme preparedissä. Ai joo, älkää muuten välittäkö mitään, mistään, mikä on tuossa alaboksissa. Mä unohdin näkyään ne setata. En jaksa korjata niitä. Tänään ei mennä mihinkään, tänään ei lennetä Flight Factoria, vaan Aerosoftin Airbusia. Nimittäin prepared nykyään tukee virtuaalitodellisuutta samalla tavalla kuin tuo X-Plane 11. Tai kun sanon samalla tavalla, niin äärimmäisen huonosti. Ensimmäinen asia, mikä on huomattavasti pielessä, on se, että kun mä olen tässä näin, niin ensinnäkään mä en istu tuossa tuolilla, missä mun pitäisi istua. Nyt mä näkyy vähän, kun otin mun kuulokkeet irti. Ei sillä, että sillä olisi nyt niin kauheasti väliä, mutta onhan siinä vähän kuitenkin. Mä oon vähän niin kuin yläkenossa, että tää nokka jotenkin olisi ylöspäin. Kun mä katon tuonne oveen päin, niin mun täytyy katsoa alaviistoon, mikä on erittäin outo. Lisäksi mä huomaan, että jos mä käännän päätä, niin toi tulee koko ajan perässä toi alue, mitä se piirtää. Sinänsä tarkkuus on ihan jees. Tietysti tässä on se ongelma, mikä on nyt aina näissä, että jos lentää VR:ssä, niin on se ongelma, että tässä ei riitä resoluutio tässä VR-kypärässä. Mutta oikeastaan suurimpi ongelma on se, että tai suurin ongelma on se, että hetkinen, missä se on mun ohjain? Se oli mun sylissä. Ohjain on päällä. Siinä on valo. Onko siinä oikeastikin valo? On. Tämä ei mitenkään huomioi tätä ohjainta. Mä voin heilutella sitä tuossa mun näkökentässä. Mä en voi tehdä sillä mitään. Mä en voi klikata mitään. Mä en voi säätää mitään. Sen sijaan jollakin tavoin hiiri toimii. Hiiri tulee näkymiin tuommoisena vaaleana pylpyränä, jota voi myöskin katseellaan säätää, mutta se ei ole ollenkaan elegantti. Esimerkiksi nyt kun mä yritän noin klikata jotain Apeogen päälle pois. Mä en edes tiedä, pystyykö mä osuut tohon Caps ja Purs -vipuun. Mä en itse asiassa tiedä, toimiiko se tässä mallinnuksessa, mutta siis, ja jos yrittäisin käyttää lentotietokonetta, niin näköjään poistun trackausalueelta. Sekään ei onnistu, ja 2D pop-upit ei toimi. Jännä kyllä, että toi niinku järjestelmän settausruutu, niin se tulee. Mutta täällä ei sitten taas pysty käyttämään ollenkaan FMC:tä. Ja muutenkin tässä on vähän se, että mä näen nyt kaksi noita pallukoita, koska se rendaa niin lähelle, että mä en ole ihan varma, että mihin mä milloinkin sen kanssa osun. Siirrytään turnaround-tilaan. Kaikkein erikoisinta tässä on, että mä oon resetoinut nyt mun istuma-alueen ties kuinka monta kertaa, ja mä en istu keskellä, ja tosiaan tää lentokone on yläviistoon, niin vähän tuntuu siltä, että se ei toimi. Ja sit tosiaan se, että se ei tunnista yhtään tätä, koska siis X-Planeissa oli niin mukava, kun pystyi vaan flippailemaan täältä näitä kytkimiä ja tekemään näitä. Niin ja sitten suorituskyky on huomattavasti huonompi, että mä huomaan tässä tiettyä liikepahoinvointia, mitä mä en huomannut noissa muissa ihan sen takia, tai siis X-Planeissa ihan sen takia, että tää rendaa niin huonolla suorituskyvyllä. Ja mulla on kuitenkin aika tehokas PC. Tietysti tässä saattaa olla niin, että toisin kuin X-Plane, niin tää rendaa molempiin silmiin samoilla asetuksilla kuin mitä se rendaa 2D-tilassa, joka tarkoittaa sitä, että sen tietysti suorituskyky
tippuu kuin lehmän häntä, vaikka mun käsittääkseni Explain se skaalaa, että okei, ollaan VR:ssä, VR ei todellakaan, koska ei näissä ole resoluutiota, niin se tiputtaa resoluution, se tiputtaa kaiken, mutta aha, väärän napin painaminen ei edes, aha, väärän napin painaminen ei tee mitään, paitsi nyt se meni pimeäksi, koska mä painoin pois tuolta. No, kuten huomaatte, niin teillekin se renda on huomattavasti ankeampaa kuvaa, joten mä luulen, että Preparedia ei tulla näkemään kanavalla ihan lähiaikoina VR:ssä. Tulihan tämä nyt kokeiltua, että okei, onhan tämä nyt selkeästi Airbusin ohjaa, mutta kaikki näyttää kauhean etäiseltä ja pieneltä, joten ei ole onnistunut VR ainakaan tämän kokemuksen perustalla. Tietysti pitäisi ehkä kokeilla, koska jos mä disabloin virtuaalitodellisuuden, niin täällä on toinenkin, täällä on HMD-emulaattori. Mut toimiiko se ollenkaan? Se ei toimi ollenkaan, no niin. Joten se oli helppo ratkaisu ja todeta, että Prepared VR:ssä ei ole kokemuksen arvoinen. X-Men 11han me lennettiin silloin aikanaan. Yksi lento. Sitä voisi kokeilla uudestaan nyt lähitulevaisuudessa, mutta tosiaan Prepared ja VR, ei ne siellä Lockheed Martinilla ole ehkä tähän ihan samalla tavalla panostaneet, tai sitten on panostanut johonkin muuhun kuin näihin koti-VR-systeemeihin, niin no, eipä siinä mitään sen kummempaa. En tiedä, oliko tämä kiinnostava, mutta tällainen bonus-kappale tähän hätään, tai bonus sisältö tähän hätään, kun lentäminen ei ole viime aikoina oikein onnistunut. Nähdään seuraavalla kerralla ja sitten varmaan lennetään taas jotain johonkin jostain.